Näihin täytettyihin herkkusieniin tulee rapeaa kunnon pekonia, tuoreita herkkusieniä, täyteläistä sulatejuustoa ja kuuma grilli. Yksinkertaisen nerokasta ja ihan tajuttoman hyvää. Poista herkkusienistä kannat ja huuhtele ne tarvittaessa. Lisää nokaresulatejuustoa tai vaikka aurejuustoa tai tuorejuustoa sienien sisälle. Kääri 2 siivua kunnon pekonia jokaisen sienen ympärille, paitsi jos käytät pieniä sieniä, 1 viipale saattaa riittää. Kiinnitä pekonit cocktailtikkujen avulla, niin juusto ei pääse karkaamaan grilliin. Grilla ensin juustopuoli alaspäin. Käännä ja kypsennä toiselta puolelta vielä noin 5 minuuttia. Tarjoile osana herkullista grilliateriaa. Vitsi, nää tuoksuu hyvältä.